Go Petra, go! Tule. Moi! Me käytiin äsken Ikeassa ja ostettiin sit kaikkia erilaisia Ikean herkkuja, joita me maistellaan tässä videolla. Ja me ei ole ennen maistettu näitä. Mä oon kyllä maistanut yhtiä noista. Mä en oo kyllä maistanut mitään. Mut joo, eiköhän mennä vaan videoon. Eka on tällaiset sipsit. Musta otetaan aika perussipsejä, mutta nyt silti otettiin nää. Joo. Se ihan no haisee oudolta. Haisee liimalta. Niin, vähän se ihan liimalla. Okay. No on sika hyviä. Niinku 5/5 tai 4/5. No mä ehkä tavalliset jotkut taffelisipsit on vähän parempia, mutta Musta on parempia. Ehkä kun mä tykkään niinku enemmän sipsin dipistä, ehkä 4/5. mä oon ehkä 3/5. Mä ostettiin tämmösiä lakuja ja musta tuntuu jotenkin, että nää maistuu niinku peruslakulta. Joo, toi ainakin tykkää tossa paljon kaikesta. Niin. Ja sipsisalmia pystyy olla. Ja mä ainakin tykkään. Voin ottaa tän. Täällä on 2 eri mallista. Täällä on niinku semmoista pyöreät ja sitten tämmöstä niinku. Okei, mä haluan sitä eroa. Mä uskon. Vaihtaa kupoita. No maistuu ihan lakumatolta. Ainakin tää. No ehkä vähän eri kuin se mun mielestä. 5/5. Ehkä joku 4/5 tai 4,5/5. Petra, kummat tykkäsit enemmän tuosta 4 vai tuosta pallosta? Ympärmäläisestä. Pallosta. Mäkin tykkäsin enemmän siitä pallosta. Sitten tämmösiä keksejä. Mä oikein tiedä mitä tässä, niin tässä lukee kakao havre. Tää on ruotsiksi, niin en mä oikein tiedä mitä tässä lukee. Näyttää aika kuivilta tästä kuvasta, koska tässä on aika vähän kaudeksi. Näissä ei ole niinku mitään. Suklaat tai mitään semmoista. Tuoksuu pahalla. Tuoksuu on saa. Mä oon maistanut tän Niin musta. makuustetaan. Okei, aina yhtään nyt. Hyvin. 1/0/5. 1/5. No Ihan pahaa. Mä oon tylsää ja kuivaa. Niin onkin. Ja sitten tulee Ekana on tämmösiä kookospullia. Kookospalloja. Kookospalloja. Joo. Mä en tykkää yhtään kookoksesta. Mut jos näin Onko sä maistanut noita? en mä mielestä. En varma. Jos näin maistu kauheasti kookoksesta, koska mä en tykkää yhtään kookoksesta. Ne haisee kyllä aika paljon kookoksia. Kaakakkat hausuu. Tämmöstä. Tää on ehkä... Tää maistuu vähän kahvilta. Näistä on kahvia. Kai. Ehkä. Tää on hyvä, koska tässä ei maistu niin paljon tää kookosta. Kookosta on niinku tossa päällä on. Ehkä 4,5/5. Ehkä joku 3/5. Ja vähän makeet, nyt ei vitsi syömään monta. Ei niin, mun lemppari oli se laku. Noista kaikista. Munkin. Ja kookospullat on ihan hyvin siinä alussa, mutta sit kun sitä syö paljon, niin... Niin, sit ne alkaa aloittaa. Ja videossa, jos te haluatte lisää tämmösiä maisteluvideoita meiltä. Joo, ja tilatkaa ihmeespien kanava, jos et ole jo tehnyt sitä. Ja ehdotkaa tuonne alas, että niinku,
mistä voitaisiin tehdä maisteluvideoita. Mm. Niinku, no totta kai jossain ulkomailta, mut ainakaan meillä ei olla nyt vielä tällä hetkellä menossa mihinkään, eikä meidän ketkään kaveritkaan. Joten just esim. Voi myös tämmösiä niinku esim. Ikean. Sitten Lidlissähän on se, mikä se on se eri maalla, semmonen hylly, missä on jotain amerikkalaisia. Kun jossain peruskaupoissa myydään tai amerikkalaisia, vaikka tai amerikkalaisia, tai sit voi jotain ihan peruskarkkeja, missä meillä on koskaan maistettu. Jep. Näissä videossa, moikka! Moikka!